Tuomas Jaakkola, ONS:n päävalmentaja. Kausi on nyt alkamassa. Millaiset ovat tunnelmat? No, erittäinkin hyvät fiilikset ja odottavaiset tietenkin, että päästään pelaamaan niitä pelejä, mitä kohti tässä on valmistauduttu. Ja iso haaste meille edessä, mutta erittäin kyllä semmoinen huippufiilis se on aina, kun saadaan kausi käyntiin. Minkälainen harjoituskausi on alla? No, pikkusen sairastelua, rikkonaisuutta, ei mitään överiä tavallaan tai sama ollut muuallakin, että on pelejä siirrelty ja ollut korona vielä vaikuttanut jonkin verran toimintaan, mutta ihan kokonaisuus hyvä, ollaan fyysisesti ihan saatu kehitettyä ja edistettyä sitä meidän fyysistä valmiutta pelata ja myös pelillisiä asioita ajettua sisälle riittävä määrä harjoituspelien ja kapin pelien kautta, että uskon, että ollaan ihan ok valmiudessa aloittaa pelit. Niin, no Suomen kapin ja harjoitusottelut, niin siellä ei oikein varsinaisesti niitä kovia vastustajia, liikavastustajia ole ONSilla ollut. Miten tämä on vaikuttanut valmistautumiseen? No joo, kova peli saatiin, sitten pelattiin P-poikia vastaan, missä se jouduttiin sitten niin koko ajan puolustaan käytännössä 90-minuuttinen. Ja sitä kautta saatiin se kova valmius ja totta kai kapissa itse vähän tiputettiin pallon sen suhtaan, ettei saatu sitä. Oltiin laskettu aika vahvaankin, että päästä siihen puolierävaiheeseen ja oltaisiin saatu se kova liigajoukkue siinä vaiheessa vastaan pari viikkoa takaperin, mutta itse silloin ei onnistuttu siinä, että itse vähän se mahdollisuus menetettiin ja sitä kautta sitten saatiin kuitenkin erinäisten vastustajien kautta pelit pelattua ja valmius tosiaan sille tasolle, missä nyt ollaan. Millaisella joukkueella ONS lähtee kauteen? No, runkona on se vahvasti se viime kauden nousijajoukkue, että siinä on jonkin verran muutama peluri jäänyt pois ja sitten muutamia pelaajia tullut ulkopuolelta myös mukaan, mutta kyllähän se vahvasti pohjautuu siihen viime kauden runkoon, mikä viime kauden divarista tuli pelaamalla ylös ja siihen sitten tullut leveyttä ja jonkin verran uutta verta mukaan, mutta sillä mennään. Riittääkö se? Se on se iso haaste, mikä meillä on. Et pelaajien tietenkin, ehkä jos jotain olisi kaivannut, niin olisi muutamia ehkä. No, Iina saatiin maaliin, jolla on liikakokemusta, mutta muutama ehkä semmoinen johtava kokenut liikapelaaja olisi tehnyt hyvää tälle, mutta tietenkin se ei tällä kertaa onnistunut se rekrytointi ja nämä pelaajat, jotka mukana on, niin joutuu ottaa pikkasen isomman askeleen ja siitä lähtee, että me kuitenkin ne pystyy, hyvät pelaajat, ne, jotka viime kaudella otti ison roolin, niin pystyy edelleen kehittymään ja ottaa sitä isompaa roolia myös liigassa. Niin saiko ONS loppujen lopuksi sitten ne vahvistukset, ketkä halusi? No, ei me ihan päästy niihin, mitä alkukaudesta tai silloin joulukuussa täälläkin kävi mukana pelaajia, mutta ne joutuvat sitten eri osoitteisiin ja ollaan saatu kuitenkin joka pelipaikalle, ei nyt tosiaan valmiita liigapelaajia, mutta hyvää potentiaalia omaavia ja erittäin motivoituneita, innostuneita, aktiivisia pelaajia, jotka on leventänyt sitten meidän rinkiä ja tuo kilpailua pelipaikoista myös. Mainitsit tuossa jo maalivahti Iina Rautiaisen. Keitä muita nostaisit ONSin joukkueesta esiin? Ketkä ovat ne saranapelaajat ja keitä kannattaa seurata? No, Iina tietysti tuo kokemusta viime kaudella jo liigassa pääsi pelaamaan, tai on sitäkin ennen ollut. Ja sitten uusia mielenkiintoisia nimiä, ehkä Sara Sievistö Rovaniemeltä on divarissa tehnyt hyvät tehot useamman kauden ajan. Ja nyt mielenkiintoinen nähdä liigassa tietenkin Inka Sarjanoja. No, meritit viime kaudelta on kaikilla tiedossa ja varmasti niin nyt päästään hyvin mittaamaan potentiaalia, missä mennään niin liigatason peleissä. Ja sitten ehkä vielä, jos vielä yksi pitää nimetä, niin Pohjaisen Tiia, meidän KK pohjapelaaja, on erittäin laadukas futari ja mukava nähdä kans Tiia nyt liigapeleissä. Kuka sitten tai ketkä yllättää? Pelaajista nimenomaan, joo. Hyvä kysymys. Siinä on just, kun kaikki tavallaan on, tai suurin osa on liigassa vielä niin kuin uusia pelaajia. Että siellä on monta semmoista, jotka on väläytellyt potentiaalia, ja mukava nähdä, miten se nyt niin kuin realisoituu liigassa. Että siihen on, niitä oikeastaan on varmaan 10 pelaajia, jotka on sitten näiden niin kuin äsken mainittujen lisäksi semmoisia, miltä odotan paljon kyllä. Että se on niin iso joukko, että en osaa sitä edes niin kuin lähteä yksilöitä nimeämään. No, entä sitten ONS joukkueena, mitkä ovat ONSin vahvuudet pelillisesti ja joukkueena? No, se oikeastaan vahvuudet pohjautuu siihen juniorityöhön ja siihen työhön, mitä tässä seurassa on kuitenkin jo pitkään tehty. Eli ihan siis lajitaito, tekninen, taktinen osaaminen, se on niin kuin jalkapallotaidot on erittäin hyvällä tasolla keskimäärin, että me pystytään pelaamaan joukkueena jalkapalloa.
ihan niin kuin sen oman pallollisen tekemisen kautta myös, mikä on äärimmäisen tärkeää, että me ei jouduta vaan puolustamaan koko ajan pelistä toiseen, vaan pystytään myös välillä itse kontrolloimaan sitä palloa ja siihen löytyy meillä kyllä riittävästi osaamista ja tietenkin päästään nyt ulos mittaan se vielä pikkasen kovempia vastustajia vastaan, mutta uskon, että pystytään haastamaan myös sitä kautta ja semmoinen yhtenäinen tiivis joukkue kaikilla joukkueissa on selvää, että ei me lähteä niin kuin henkseleitä paukutelle mitalleista pelaamaan, vaan ihan puhtaasti taistelemaan jokaisesta pisteestä, että me pysytään sarjassa. Ja semmoinen tiivis yhtenäinen joukkue ja valmius taistella on se meidän juttu. Niin mikä merkitys tuolla kauden aloituksella on? PK35 Vantaa, HJK, KuPS, Honka, Åland United. Siinä nousijalta otetaan luulot pois, kaikki kovat kerralla heti alkuun. Joo, se on toisaalta hyvä, toisaalta on se haaste tietenkin ihan valtava. Mutta ne on ne joukkueet, mitkä tässä samassa sarjassa pelaa, ja jokainen piste, mitä niistä peleistä pystytään ottamaan, on totta kai meille bonus siinä tiellä. Että edelleen pitkä matka, 18 peliä sarjassa, ja jokainen piste, mitä pystytään matkalla kerään, lisää sitä todennäköisyyttä, että me myös syksyllä sarjassa säilytään, joten sitä työtä lähdetään tekemään. Sarjapaikka on siis kauden tavoite? Se on ihan selkeästi. Pyritään säilyä sarjassa, ja kaikki sen lisälle. Lisää tulevat, niin on sitten vaan bonus. Selvittu. Kiitoksia Tuomas Jaakkola ja Pallo TV toivottaa Onsille menestystä kautta. Jees, kiitoksia paljon.